Jukka Listenmaa, aika raskas viikko tuossa takana. Nyt on maanantai ja tiistai, reenit aikaa. Aikaa koota joukkue. Miten se tapahtuu? Ei muuta kuin nyt laitetaan vaan laadukas kaksi reeniä pystyyn ja ruvetaan vähän katselemaan, että kuinka sitä johtoasemaa pystyttäisiin pitää loppuun asti, niin siinä nyt on se tärkein asia. Niin, siinä olisi yksi asia, joka voitaisiin tehdä jatkossa toisin, mutta nyt olet katsonut tuon Iirat-pelin, niin tekisitkö noin valmennuksellisesti jotain toisin tässä kohtaa? Varmasti ne viimeiset vaihdot olisi varmaan ollut erilainen, mutta tuli niin nopeasti siihen, kun oltiin jo pyydetty ja se maali tuli just sopivasti, mutta siihen kohtaan niin siinä ei sitten enää keritty tekemään muutoksia. Että varmasti olisi eri vaihdot tapahtunut, jos olisi ollut vähän enemmän aikaa miettiä. Olisiko ollut jopa mahdollista, että jos olisi tehty vaihtoja jopa jo aiemmin siinä? No, en usko, että mä luulen, että kun siinä kumminkin, kun niitä ruvettiin vaihtoja tekemään, niin me johdettiin vielä, että siinä kohtaa, kun ne vaihdot päätettiin, niin siinä kohtaa oli vielä meille 3 pistettä tulossa, että en usko, että siinä isompaa muutosta olisi tapahtunut. Katsotaan eteenpäin. Väkisin tällaisesta tilanteesta tulee mieleen ajatus, että seuraava peli on melkein pakko voittaa ja vuoden takainenkin siellä vähän kummittelee, niin miten se rentous löytyy? No siis siitä nyt, kun me saadaan se pallollinen pelaaminen, että se toimii sen 90 minuuttia, ettei me lähdetä luovuttamaan sitä palloa siinä johtoasemassa vastustajalle liian helposti, niin sen kautta se tulee. Että nyt vähän liian helposti luovutetaan se pallo siinä vastustajalle ja ruvetaan laittamaan pitempää palloa eteenpäin. Me pitäisi vaan malttaa pystyä pelaamaan sitä peliä sillä niin kuin aloitetaankin. Osaatko tässä vaiheessa ennakoida, tuleeko muutoksia meidän peliin nyt sitten Espoossa? Varmasti tulee jotain vaihdoksia tulee jo. Tulee ihan automaattisesti, että siitä nyt kumminkin yksi poika on ilman muuta pois, joka oli Raumalla aloituskokoonpanossa, niin se on pois. Niin ja senkin puolesta tulee, mutta varmasti tulee siis pientä rotaatioa tulee taas ja ihan vastustajan mukaankin, että vähän erityyppistä pelaajaa tarvitaan nyt kentälle taas kuin Raumalla. Selvä homma ja ei muuta kuin tsemppi matsiin. Kiitos.